Tässä teoksessa on semmoinen johdanto-osio, joka sijoittuu aikaan ennen sitä talvea, josta muumit sitten heräävät Muumilaakson tarinoiden alussa. Syksyn viimeiseksi päivällisekseen muumit syövät tuttuun tapaan havunneulasia painuen sitten pehkuihin. Vähän yllättäen Nuuskamuikkunenkin on joukossa mukana, kun tyypit käyvät talvilevolle. Eli Nuuskamuikkunen ei vielä tässä vaiheessa lähdekään etelään talveksi, vaan se nukkuu talven yli muumien kanssa tai jotain. Olettaen nyt, että Nuuskis on semmonen tyyppi, joka ei tarvitse talviunta, niin tässä teoksessa ei kumminkaan selitetä sitä, että mitä se sen talven aikana sitten tekee. No, kuiteskin. Kun muumipeikko sitten herää talviuniltaan, niin ei se mene sillä tavalla, että se vaan niinku avaa ikkunaa ja sitten hoilottaisi kaikille, että hoi kaikki, nyt on kevät! Vaan tässä versiossa se herää siihen, kun Nuuskis ei enää nukukaan sen vierellä, vaan on häipynyt pihalle jonnekin. No, ilman että Muikkunen olisi välissä käynyt missään etelässä, niin se kuitenkin tuttuun tapaan soittelee huuliharppua siellä sillalla ja niin poispäin, minkä jälkeen alkaa myös tutut puheet jonkun erikoisen tekemisestä. Ja ihan niin kuin Muumilaakson tarinoissa, ne dallailee siellä parempien näköalojen paikoissa, löytäen sitten sen hatun, jota muumipappakin sitten koettaa päähänsä. Tässä teoksessa mamma myös toteaa papalle, että tämä uusi hattu olisi niinku vähän liian iso. Mutta samalla se sanoo semmostakin, että hän mieluummin tykkäisi papasta ilman hattua. Eikä missään näistä teoksista ole ainakaan tähän asti mainittu, että pappa pitäisi päässään minkäänlaista silkkipyttyä. No kuitenkin. Tuttuun tapaan kananmunat saavat aikaan sen, että hatusta alkaa ilmestymään valkoisia eikä vaaleanpunaisia pilviä, joilla tyypit alkaa leijailemaan ja leikkemään turnajaisia. Vaikka pikkumyytä ei luonnollisesti ole vielä tässäkään teoksessa, niin kuitenkaan nipsukaan ei ole tässä versiossa osallisena tämmöisessä leikissä, vaan toisistaan ottavat mittaan Niisku ja Nuuskamuikkunen. Ja jos se siis pitää vielä mainita, niin Niiskuhan ei ole tässä teoksessa vielä kehittelemässä mitään ilma-alusta omassa talossaan niiskuneiden tykö ja niin poispäin. Vaan Niiskukin asustaa ihan siellä muumien tykö siellä muumitalossa ja silleen. Hänellä itse asiassa on aika merkittäväkin rooli näissä taikurin hatun tapahtumissa. Mukaan lukien ne tapahtumat siellä Hattivattisaarella, joihin luonnollisesti palaamme myöhemmin. Mut siis, Niisku hoksaa ekana sen, että niitä pilviä voi ohjata vähän niin kuin metsäkiituria tai sinne päin. Ja näitä oivalluksiaan hyödyntäen hän sitten kaataa Nuuskamuikkusen tässä pilvileikissä. Tästä huolimatta kuitenkin Nipsukaan ei ole erityisen pelokas pilviä kohtaan, niin kuin siinä Muumilaakson tarinoiden ekassa jaksossa. Vaan jopa silleen, että jee, nyt meillä on tämmöset, että mitäs keksitään näiden kanssa. Ja jos muistatte sen, kuinka Muumilaakson tarinoissa Muumipeikko ja Nuuskamuikkunen siellä ihme luolassa kohtaavat Hemulin voivottelemassa sitä, kun kaikki postimerkit on kerätty eikä nyt ole mitään tekemistä, niin tässä teoksessa tämä kyseinen kohtaaminen tapahtuu jo paljon aiemmin, eikä edes missään luolassa, saati Nuuskamuikkusen tykö, vaan Muumipeikko ja Niiskuneiti keskustelee tästä asiasta Hemulin kanssa, kun siis Peikko ja Neiti leijailevat pilvien päällä. Ja se, kelle valkenee se, että miksi Hemulia ensinnäkin vituttaa, niin sekin on tässä teoksessa Muumipeikko. Tässä teoksessa myös mainitaan se, mistä Hemuli myöhemmin sai ajatuksen alkaa kerätä kasveja. Se ajatus tuli Niiskulta. No, kuitenkin. Kun Niiskuneiti ja Muumipeikko ovat aikansa kattoneet Hemulin itsesääliä, niin jossain välissä ne alkaa tuttuun tapaan leikkiä piilosta. Osapuolina aiemmin mainittujen lisäksi Nuuskamuikkunen, Nipsu ja taas yllättäen Niisku. Ylipäätään mua yllätti se, kuinka epäkeksiämäinen Niisku on tässä teoksessa. No, piilosleikin lopussa päästään taas yhtäläisyyksiin. Eli tuttuun tapaan Muumipeikko piiloutuu hattuun, jolloin kaikki jää sitten ihmettelemään, että missä helvetissä se Peikko nyt taas on. Ja tuttuun tapaan Peikko sitten astuu esiin muuttuneena kummituseläimeksi. Eikä kukaan tunnista häntä laisinkaan. Jos muistatte sen, kun Ylen dubissa Muumipeikko sanoi olevansa Muumilaakson kuningas, niin tässä teoksessa hän sanoo olevansa Kalifornian kuningas. Miksi juuri Kalifornian? Who knows? Myöskin ensi kohtaaminen tämän kummituseläin Muumipeikon kanssa on tässä teoksessa väkivaltaisempi.
kun muumipeikko, katsomatta itseään peiliin, ei suostu myöntämään näyttävänsä joltain ihan muulta, niin ne käy muumipeikkoon käsiksi. Tulee siis ihan tyypillinen semmonen savupilvitappelu. No, mamma sitten tulee paikalle ja lopettaa riidan. Kattoo muumipeikkoa parin sananvaihdon jälkeen ja on sitten tuttuun tapaan silleen, että sie oot miun muumilapsi. Jolloin muumipeikko sitten muuttuu entiselleen. Hattua ei kuitenkaan vielä tässä vaiheessa heitetä menemään, vaikka mielestäni syytä olisi. Sitä vastoin se muumilaakson tarinoissa esitelty muurahaisleijona tai muurahaiskorento, kuten teoksen joissain versioissa, vaikka sitä kyllä tässä mun käytettävissä olevassa versiossa kutsutaan muurahaisleijonaksi. Tulee tässä teoksessa kuvioihin jo ennen kuin hatusta halutaan ensimmäistä kertaa päästä eroon. Kaikki siis tapahtuu niin, että muumipeikko ja Niisku ensin miettii, miksi muumipeikko oli muuttunut toisenlaiseksi. Päädyttyään johtopäätökseen, että hattu olisi kaiken takana, he päättävät harhauttaa hatun sisään jonkun. Muumipeikon pelätessä, ettei hattuun joutunut enää palaisi entiselleen, Niisku ehdottaa huiputettavaksi jotakuta vihollista. Ensin Niisku ehdottaa tunkiolla asuvaa rottaa, mutta sitten kaksikko pääsee yksimielisyyteen muurahaisleijonasta tai muurahaiskorennosta. Sanoin nimen kummin päin vain, niin joka tapauksessa muumipeikko kertoo motiivikseen koston siitä, että otus oli suuressa tuhotulvassa vetänyt mammaa kuoppaan. No, sitten ne lähtee etsimään sitä korentoa pidellen mukanaan sopivaksi katsomaansa purkkia. Muurahaisleijonien kautta korentojen lajilla on tapana kaivella kuoppia nimenomaan hiekkarannalle, jollaisesta peikko ja Niisku nyt etsivät kohdettaan. Kun Niisku sitten löytää kohteen kuopan, niin ne houkuttelee sen purkkiin siten, että muumipeikko hautaa purkin lähelle kuoppaa, jonka jälkeen hän, tuttuun tapaan, aloittaa kovaäänisen feikkikeskustelun siitä, miten säälittäviä muurahaisleijonat ovat. Tuttuun tapaan tarkoitus on provosoida kohde esiin ja saada se kaivautumaan haluttuun paikkaan. Kun korento sitten näyttää naamansa kuopasta, se vakuuttaa heti, että siltä menee kaivuuseen 3 sekuntia useamman tunnin sijaan. Muumipeikko sitten provoaa, että setähän saa siinä tapauksessa näyttää, miten se käy. Aluksi korento on vähällä kieltäytyä koko touhusta, mutta lopulta kiusaus käy ylivoimaiseksi ja niin on korento sitten purkissa, joka oli piilotettu muumipeikon osoittamaan paikkaan. Sitten vain kansi kiinni ja purkin vierittäminen takaisin kotiin. Eli tässä versiossa ne ei suoraan harhauta sitä kaivautumaan hattuun, mikä minun mielestä olisi ehkä ollut fiksumpaa. Muurahaiskorento on tässä vaiheessa vielä entisensä, eikä hiekan tukahduttamanakaan säästä vihaansa. Sitten peikko vielä viheltää paikalle yleisöä, jotta tämä voisi Niiskun kanssa leveillä, että kattokaa mitä me napattiin. Paikalle saapuu Nipsu ja Niiskuneiti, jotka myös pääsevät todistamaan muurahaiskorennolla kautta leijonalla tehtävää hattukoetta. Vähän yllättäen koetta seuraamassa ja auttamassa on myös Hemuli, jonka roolina on pidellä purkkia hatun päällä Nuuskamuikkusen ja Peikon avustamana, kun Niiskuneiti kiertää purkin kannen auki ja Niisku sujauttaa hatun kanneksi ison sanakirjan. Muumilaakson tarinoista poiketen koko koe tehdään sisätiloissa ja kaikki piiloutuvat pöydän alle. Hatun sisällä tapahtuvat muutoksetkin ovat moninaisempia, sillä kanneksi asetettu sanakirjakin kutistuu, minkä lomassa sen lehtimäisiksi muuttuneista sivuista alkaa tulla esiin sanoja, jotka kuin elävinä olentoina kömpivät hatusta ulos. Sitten hatusta alkaa tutumpaan tapaan lotista vettä, jonka jälkeen vedestä kampeaa esiin siili. Vähitellen kaikkia alkaa naurattaa koko tilanne, paitsi Hemulia, jonka mielestä naurun aihetta ei ole, koska muurahaiskorennon muutos oli odotettavissa. Kun tilanne sitten selostetaan mammalle ja papalle, he päättävät, että hatusta on päästävä. Pelkän heittämisen sijaan hattu pyöritetään joelle ja sitten tiputetaan veteen.
Mut sitten Nuuskis tuleekin yöllä viheltämään peikon ikkunan alle ja tulee siis kuiskimaan, että täällä on tapahtunut kamalia asioita. Eli se hattu on jossain hiekkasärkellä. Tässä teoksessa myös mainitaan, että löydettyään sen hatun, ne viekin sen sinne Nipsun luolaan, siis silkkiapinana. Minäköhän vittua sekin katos. No, kuitenkin myöhemmin tässä teoksessa piisamirotta sattuu pahaksi onneksi vetäytymään just sinne paikkaan, jonne ne on piilottaneet sen hatun. Piisamirotta on vielä silleen, että tuokaa mulle sitten safkaa sinne luolaan tiettyyn aikaan päivästä. Vitun pummi. No, kun se on sitten pistänyt irtohampaansa sinne hattuun, niin helvettihän siinä pääsee valloilleen. Tässä teoksessa ei oikeastaan mainita, että millainen helvetti pääsi valloilleen. Mutta joka tapauksessa, kun muumit on sitten yhdessä matkalla jonnekin, siis viemään sinne luolaan huonekaluja, niin piisamirotta vaan juoksee niitä vastaan ohi ja on silleen, että ei helvetti saatana, tämä on kyllä kaiken huippu ja tämä on niin häpeällistä. Se vaan juoksee niistä ohi eikä malta selitellä sen kummemmin. No, nyt päästään siihen vaiheeseen, kun ne lähtee Hattivattisaarelle. Ne siis löytää semmosen rannalle ajelehtineen purjeveneen, mutta toisin kuin animaatiossa, niin tässä teoksessa ei oikeastaan mainita mitään semmosesta, että ne olisi alkaneet isolla vaivalla fiksaamaan ja tervaamaan sitä venettä ja niin poispäin. Tai edes sitä, että ne mitenkään miettis, että kukakohan tämän veneen omistaa. Vaan ne ihan suoraan sillä venellä alkaa sitten lähteä seikkailemaan. Ja siis näissä teoksessa venelle annetaan ihan nimikin. Muumimamma nimeää veneen Seikkailuksi, minkä lisäksi ne myös kastaa laivan rikkomalla semmosen lasipullon. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin se menee vielä silleen, että muumipeikko salaa ottaa siitä taikurin hatusta semmoista mehua siihen pulloon, jolla ne sitten kastaa laivan. Tässä versiossa sinne saareen tulee mukaan paitsi Niisku, myös Nipsu, joka Muumilaakson tarinoissa siis valitti sitä, että se ei osaa uida ja että vene kuitenkin uppoaa, kun se astuu siihen. Matkallaan ne, tuttuun tapaan, näkee välissä merenneitoa ja muuta shittiä. Ja kun ne saapuu sinne saarelle, niin muumipeikko, muistaakseni, menee sinne köyden kanssa edelle. Sitten myöhemmin se lähtee tutkimaan, että millaiseen mestaan ne on päätynyt, samalla kun Hemuli vetäytyy kasvattamaan kasvikokoelmaansa. Tässä vaiheessa asiat tapahtuu muuten aika samalla tavalla kuin Muumilaakson tarinoissa, paitsi että Hemuli on niin keskittynyt omaan tutkimukseensa, että se lyö päänsä siihen ilmapuntaritankoon. Kun sitten Hattivatit ovat saartaneet sen ja se on käytännössä pakotettu kiipeämään ylös, niin ensin se huutaa apua, mutta sitten se antaa vihellysmerkin. Ja siis tässä teoksessa käsitellään aika yksityiskohtaisesti, että millaisilla vihellysmerkeillä muumit viestii mitäkin. Ehkä epäolennaista triviaa kokonaisuuden kannalta, mutta kumminkin. Tässä versiossa hätäkutsun kuulee ainoastaan Nuuskamuikkunen, joka myös yksin jää todistamaan Hattivattien pakoa, kun hän tuttuun tapaan on kehottanut Hemulia keinuttamaan sitä tankoa, mikä saa Hattivatit ihan vitunmoisen paniikin valtaan. Mä en kyllä nyt tähän hätään muista, että tässä teoksessa olisi mainittu Hemulin putoaminen perseelleen. Mutta joka tapauksessa Hemuli kuitenkin kössii sen ilmapuntarin Hattivateilta, ja siis nimenomaan rangaistuksena Hattivateille. Ja voi hitsi, miten paljon villimpi se Hattivattien kosto on sitten tässä teoksessa. Kuunnelkaa eteenpäin, niin saatte kuulla. Hemuli ja Nuuskis siis tulevat muiden seuraan piknikille. Ja tuttuun tapaan todetaan, että ilmapuntari näyttää matalapainetta ja että pilvistä päätellen sää on kääntymässä aika helvetilliseksi. Nuuskis sitten katsoo viime hetkeen sateiden saapumista ja toisin kuin Ysäri-animaatiossa, niin muumipeikko on jo tässä vaiheessa teltassa ja Muikkunen ehtii sinne teltalle kastumatta. Tuttuun tapaan ukonnuoli iskee läheltä, mikä kuitenkin tässä teoksessa osoittautuu myöhemmin tapaukseksi, jossa salama on halkonut muumitaloakin isomman kivilohkareen. Ysäri-animaatiosta poiketen kukaan ei mene kävelylle sateen tauottua, vaan kaikki käyvät telttaan nukkumaan. Ja ne yölliset tapahtumat ovatkin sitten kuin kauhuleffasta. Niiskuneiti herää keskellä yötä tunteeseen, että hänen otsaansa polttaa jokin. Hän herättää muumipeikon, jolloin molemmat näkevät, että teltan ulkopuolella on Hattivatteja lipumassa ihan siinä teltan vierustalla, niin että oikein keskellä pimeää yötä on semmosia käveleviä valoja.
Pian sitten muutkin alkaa herätä tähän omituisuuteen, jolloin niitä hattivatteja alkaa kerääntyä Hemulin lähettyville. Hemuli kun on nimittäin mennyt nukkumaan se ilmapuntari sylissään, ja nyt hän saa sitten kauhukseen herätä hattivattikuononsa päälle. Siitä sitten alkaa täydellinen kaos. Ihan siis semmonen sekasorto, että koko teltta menee paskaksi. Ja hattivatit sitten menee pois se ilmapuntari mukanaan. Eli jos se jostain syystä nyt jäi epäselväksi, niin niskuneidin otsatukka on jo tässä vaiheessa palannut mustaksi. Kun muumipeikko sitten vihjailee niiskuneidille sille, että minä sittenkin pidän enemmän kaljuista tytöistä, niin sitten niiskuneiti on silleen, että mitä vittoa, ja sitten se katsoo peilistä ja huomaa, että voi helvetti, otsatukka on mennyt. No, tämän kaiken kalabaliikin jälkeen muumit sitten päättää nukkua taivasalla, tai siis nukkua, kun kaikki osapuolet ovat vähällä tulleet hattivattien polttamiksi. Auringon noustua ne sitten laulaa jonkun aamulaulun Nuuskamuikkusen säästämänä. Ja ylipäätään Muumilaakson tarinoista poiketen, näissä Tuuven teoksissa on aika paljonkin laulamista. Vähän samaan tapaan kuin siinä Taikurin hattu-nimisessä PC-pelissä, jossa ne laulaa sen meemiksikin muodostuneen ystävyyslaulun. No, syötyään ensin aamupalaa ja otettuaan aamukahvit, ne alkaa sitten tuttuun tapaan etsiä sieltä saarelta kaikenlaista romua, jolloin Niisku tekee myös havaintoja salaman halkomasta kivestä. Ja toisin kuin siinä Ysäri-animaatiossa, niin tässä versiossa Niisku on se, joka sitten myös löytää ja kaivelee kiven sisästä kultaa. Ysäri-animaation faneille taas toinen pettymys on se, että tässä versiossa Hemuli ei putoa kallion kuoppaan, eikä unohda sinne kasvilaatikkoaan. Tässä versiossa on kuitenkin myös se keulakuva, johon muumipeikko ihastuu, ja sit myöskin se lumisadepallo. Keulakuvasta ei kuitenkaan tule yhtä isoa ja pitkäaikaista kiistakapulaa muumipeikon ja niiskuneiden välille, vaan ne saa sen homman aika lailla sovitettua jo siinä, kun ne matkustaa takaisin Muumilaaksoon. Kotona sitten Taikurin hattu päätyy takaisin muumitaloon, jossa se myöhemmin aiheuttaa sen tutun muumitalon viidakoitumisen. Eli tässä taas huomataan se, miten liberaalisti Muumilaakson tarinoissa on välillä sekoiteltu tapahtumien järjestystä ja silleen. Mutta sen sijaan, että joku pikkumyy olisi laittanut sinne kellarissa jonkun langanpätkän, niin tässä versiossa viidakoituminen alkaa siitä, kun muumimamma on vahingossa laittanut sinne jonkun kasvipalan. No, ennen kuin kaikki eskaloituu miksikään, niin tässä kohtaa tulee välivaihe, sen tyyppinen välivaihe, mitä Muumilaakson tarinoissa ei nähty ollenkaan, eikä muistaakseni myöskään siinä 2019 alkaneessa adaptaatiossa. Elikkä siis, jonakin päivänä Muumilaaksossa on niin saatanan kuuma, että Muumipeikko, Niiskut, Nipsu, Nuuskamuikkunen ja Hemuli muuttavat väliaikaisesti sinne Nipsun luolaan, siis silkkiapinana. Ja jos muistatte, miten Muumilaakson tarinoissa mamelukkikala esiintyi vasta paljon myöhemmin, niin tässä versiossa me päästään jo tässä välivaiheessa siihen. Mut siis sitä ennen. Niiskut ja kaikki muut päätyy nukkumaan siinä Nipsun luolassa. Siis silkkiapinana. Kun ne on asettuneet sinne luolaan, niin Nuuskamuikkunen kertoo sitten niille Taikurista. Siinä missä Muumilaakson tarinoissa Taikuri mainittiin ensi kertaa jossain rannalla. Se jopa kertoo yksityiskohtia Taikurin talosta ja siitä, miten se Taikuri asuu semmosella maailman lopussa olevalla korkealla vuorella, joka viettää alas jonnekin täydelliseen pohjattomuuteen. Valitettavasti te tuutte näissä videoissa ehkä useamminkin huomaamaan tämmösiä väliäänityksiä, missä mä täydennän jotain, mitä mä en ollut aikaisempaan käsikirjoitukseen laittanut. Mutta tuleepahan sitten kaikki asiankohdat käsiteltyä. Ja jotta asia ei jäisi epäselväksi, niin tässäkin versiossa Taikuri kulkee ilmojen halki mustalla panterilla. Aivan lopuksi Nuuskamuikkunen tulee kertoneeksi sen, että Taikuri vain keräilee rubiineja, vaikkei oikeastaan tee niillä yhtään mitään. Ja tässä kohtaa Hemuli vähän osoittaa itsekkyyttään sille, että kun sinä yönä alkaa sataa, niin hänen omaan nukkumakuoppaansa valuneet sadevedet, hän tosta noin vaan valuttaa Niiskun nukkumakuopalle. Ja tää siis vaan sen takia, kun Niisku ei suostunut Hemulin kanssa vaihtamaan nukkumapaikkoja.
Sitten seuraavana päivänä tuleekin jo sen mamelukki-episodin aika. Ja ihan siis täsmennyksenä sanottakoon, että kun muumimamma löytää muumitalosta semmosia Hemulin taaksensa jättämiä itiökasveja, niin se puristaa ne itiökasvit palloksi, jonka se sitten vahingossa pudottaa sinne taikurin hattuun. Ja tää kaikki tapahtuu siis siinä vaiheessa, kun Nuuskis ja muut ovat asettamassa seikkailua vesille sitä varten, että ne pyydystäis sen mamelukkikalan. Ja toisin kuin Ysäri-animaatiossa, niin tässä teoksessa ne saa sen pyydystettyä. Ilmeisesti Muumilakson tarinoissa tämä kyseinen juonenkäänne oli muutettu omaksi jaksokseen nimellä Muumipeikon iso kala. Tietenkään se Muumipeikon kala siinä ei ole mikään mamelukki, mutta tämmönen viba mulle tämmöisestä jutusta ainakin tulee. No, kuiteskin. Kun on saanut sen mamelukin hengiltä, niin ne päättää samassa palata muumitalolle ja kuljettaa sateessa sitä isoa kalaa. Ja tässä sitten tulee se, kun ne huomaa, että muumitalo on peittynyt kasveihin. Muumimamma on takulla pannut hattuun jotain. Ja toinen iso poikkeavuus Ysäri-animaatioon tässä on se, että taikuri ei vielä tässä vaiheessa saavu Muumilaaksoon lainkaan, vaan auringon laskiessa muumitalon kasvillisuus kuihtuu itsestään. Muumipeikko ja Niiskuneiti ehtivät myös leikkiä Tartsania ja Janea Niiskun ja muidenkin harjoittaessa omia viidakkoleikkejään. Tuttua on kuitenkin se, että kun kasvit kuihtuvat ja halkeilevat, koko höskä siivotaan muumitalon ulkopuolelle ja animaatiosta poiketen sitten poltetaan isona kokkona. Samassa kokossa lämmitetään myös mamelukkikalaa, josta Hemuli ehtii Niiskun huomaamatta syödä osansa. Niisku olisi halunnut punnita kalan ennen sen syöntiä, mihin Hemuli sitten vastaa vaan silleen, että punnitse minut ja sitten se syömätön osa kalasta. No, tämän vaiheen jälkeen päästäänkin sitten Tiuhtiin ja Viuhtiin, jotka siis tässä versiossa vaeltavat muumitaloon tapaamatta mymmeliä. Eikä tässä teoksessa ole poliisimestariakaan, puhumattakaan siitä, että poliisi olisi ihastunut mymmeliin. Tuttua kuitenkin on taas se, että Tiuhti ja Viuhti miettii vähän silleen, että uskaltaako koputtaa vai onko porukka semmoista, että kaikki alkaa kiljua. Samalla ne myös kuitenkin puhuu kieltä, jossa lähes jokainen sana päättyy ti, jonka ti vuoksi ti, muumiti eiväti osaa puhua ti heidän kanssaan ti. Tosin tässäkin teoksessa ensimmäinen muumi, josta ne kuulee mitään, on muumimamma. Joskin tässä kaikki tapahtuu silleen, että muumimamma jossain huutaa jotain niihin liittymätöntä, ja sitten ne säikähtää niin, että ne juoksee sinne kellariin, jossa sitten Nipsu näkee heidät ensimmäisenä. Muumimamma nimittäin huomaa sen, että oven eteen on jätetty matkalaukku, jonka jälkeen hän pyytää Nipsulta, että veisi pikkuvieraille safkaa tai jotain. Ja Nipsu sitten suorastaan närkästyy näille, kun nää vaan piilottelee siellä kellarissa, eivätkä suostu vastaamaan mitään. Alussa Tiuhdin ja Viuhdin ja Nipsun välit sitten vähän tulehtuukin, vaikkakin tässä teoksessa Hemuli, jota Muumilaakson tarinoiden vastaavissa jaksoissa ei ole lainkaan, sanoo ymmärtävänsä Tiuhdin ja Viuhdin kieltä suostuen heidän tulkikseen. Aika hassua kylläkin näin jälkikäteen, että ne ei sisällyttäneet tätä niin kuin kielimuuria siihen Muumilaakson tarinoiden vastineeseen, kun se jo sinällään on vähän tämmönen jännä kitkakohta tässä koko storissa. Mut kuitenkin. Hemuli sitten saa niiltä selville, että joku mörkö on tulossa niiden perässä muumitaloon. Mutta toisin kuin Muumilaakson tarinoissa, jossa ne vaan korttia pelaten jää mörköä odottamaan, niin tässä teoksessa ne pykää semmosen hälytyssysteemin ja käyvät sitten nukkumaan siinä uskossa, että semmonen hälytyslaitteisto varoittaisi niitä. Ja ne siis nukkuu aseet kädessään. Tässä teoksessa Piisamirotta on kuitenkin myös mukana silleen, että kun se muiden nukkuessa on vielä valveilla, niin se tietysti kompastuu johonkin naruun, laukaisee koko hälytyssysteemin, aiheuttaa ihan veemäisen kaaoksen, joka päättyy siihen, kun Piisamirotta selittää tilanteen. Eli väärä hälytys, mutta mörköä ei vieläkään näy. Mutta ei se ole vielä tässä. Sitten kuitenkin myöhemmin ne kohtaa mörön tuttuun tapaan siellä kuistilla, joskaan tässä teoksessa ei mainita, että minkä takia se mörkö sitten lähtee lätkimään. Ei ole siis mainintoja siitäkään, että muumipappa tähtäisi pyssyllä ja uhkailisi ja laskisi 10. Tämän koko tarinan jatkuessa nämä erot tähän Ysäri-animaation kasvaa koko ajan entisestään.
Hemuli sitten myöhemmin koittaa saada selville, että mikä kuuluu Mörölle ja mikä ei. Ja myöhemmin sitten päiväsaikaan ne pistää pystyyn semmoisen oikeusistunnon, jossa Niisku laittaa sen peruukin päähän ja rupeaa tuomaroimaan. Ja oikeutta käydään sitten muumien pihalla. Nämä kaikki siis menettelee silleen, että on puolustajat ja asianajajat ja silleen. Melkein tätä hommaa voisi kutsua muumien Matlockiksi. No, kuitenkin. Ne saa sitten homman sovitettua silleen, että ne antaa Mörölle taikurin hatun. Eli tässä versiossa taikuri ei koskaan saa alkuperäistä hattua takaisin, vaan ohimennen on hommannut uuden, kun se myöhemmässä vaiheessa tarinaa lopulta ilmestyy paikalle. Ja me kaikkihan tiedetään, että Muumilaakson tarinoissahan ei ollut mitään oikeudenkäyntijuttua, vaan se oli vaan toisena yönä tullut muumien tontille, ja muumimamma oli sitten antanut jonkun muumipeikon löytämän näkin kengän tai silleen. Joskin tässäkin teoksessa idea taikurin hatusta tulee muumimammalta, et siinä edes joku yhtäläisyys. Myöhemmin tässä teoksessa tiettävästi tapahtuu myös Nuuskamuikkusen ensimmäinen lähtö etelään. Muumilaakson tarinoissahan ei ole tätä kohtausta, vaan se on jotenkin vaan hassusti jätetty huomioimatta silleen, että jossain vaiheessa sitä Tiuhdin ja Viuhdin ensimmäisen vierailun viimeistä jaksoa Nuuskamuikkusta ei vaan ole näkyvillä missään. No mut siis, Muikkunen toteaa Muumipeikolle, että hänellä on suunnitelma, jossa ei voi olla kahta. Ja jo tästä Muumipeikko sitten hoksaa, että ahaa, sä haluat lähteä yksin. Sit kuitenkin päästään takaisin semmoiseen yhtäläisyyteen, että kun Muikkunen on lähtenyt, niin Tiuhti ja Viuhti piristää Muumipeikkoa paljastamalla laukun sisällön. Kun Muumilaakson tarinoissa tämä vastaava juttu oli johtunut siitä, että Pikkumyy oli kertonut, että siellä lähistöllä on se keulakuva, mihin se oli ihastunut, ja sit Niskuneiti ja Nipsu oli ehtinyt viedä sen kauemmaksi. Et aika hassulla tavallaan ne välillä on yrittäneet niin kun palauttaa sitä juonta alkuperäiseen suuntaansa. Mut sit tässä tulee vielä vähän tämmönen, mitenkä mä nyt luonnehtisin sitä. Onneksi tästä Ysäri-animaatiosta on semmonen jätetty pois, että tässä versiossa Tiuhti ja Viuhti ensin ehdottaa, ennen kuin ne päätyy siihen laukun sisällön paljastamiseen, että Muumipeikko saa antaa pusun jommankumman kuonolle. No tässä nyt on muistettava se, että vaikka mullakin oli aluksi aika heteronormatiivinen käsitys muumien maailmasta, niin kuitenkin nyt jälkeenpäin on tiedetty, että Tove Jansson oli kaikkea muuta kuin heteronormatiivinen. Ja sit mä oon kuullut sellaistakin, että kun on tää Kuka lohduttaisi Nyytiä -niminen kuvakirja siitä, mistä lie 60-luvulta, niin siinä teoksessa alun pitäen Nyytin eli sen päähahmon piti olla tyttö, ja että siinä lopussa olisi vihitty lesbopari. Mut siis palataksemme vihdoin takaisin asiaan, hyväksyen sen, että Peikko on mahdollisesti biseksuaalia, niillä on homosuhde Nuuskiksen kanssa ja silleen. Ne sit paljastaa Muumipeikolle laukun sisällön, kun kuono pusukaan ei vielä lohduttanut. Ja jos muistatte vielä sen hippimäisen kohdan, missä Muumipeikko jossain kukkaniityllä selittää Muikkuselle, että miten kaunis se rubiini oli ja silleen, niin tässä teoksessa tietysti toisena osapuolena on Niiskuneiti. No, sitten pian alkaa se tuttu kohta, missä muumimamman käsilaukku on hävinnyt vittuun, ja koko Laakso helahoitoineen alkaa etsimään sitä. Ihan siis sitäkin myöten, että löytöpalkkioksi muumimamma lupaa muun muassa sen, että kaikki saavat valvoa myöhään. Yhtä lailla tässäkin käy niin, että Tiuhti ja Viuhti sitten palauttaa muumimammalle sen käsilaukun, jota ne oli käyttäneet nukkumavuoteenaan. Aika lailla samoin tapahtuu sekin, kun ne sitten pistää pystyyn käsilaukkujuhlat, ja juhlan kunniaksi Tiuhti ja Viuhti suostuu avaamaan kaikille laukun sisällön, mikä sitten herättää taikurin huomion ja niin poispäin. Tässä versiossa se taikurin esiintulo on kuitenkin paljon ovelampi. Se ensin taikoi itsensä semmoiseksi valkoiseksi hiireksi, mutta heti kun Tiuhti ja Viuhti alkaa aavistaa pahaa ja ne ehtii jo laittaa sen jalokivensä takaisin sinne laukkuun ja lähtee kantamaan sitä matkalaukkua pois, niin taikuri sitten muuttuu taas takaisin itsekseen. Yhtä lailla muumimamma sitten tarjoaa vittuuntuneelle taikurille syötävää ja juotavaa, kun se siis huomaa, että Tiuhti ja Viuhti ei noin vaan suostukaan antaa sille sitä rubiinia. Ja yhtä lailla tässäkin menee sitten silleen, että kun taikuri on saanut vähän punssia ja jotain sen tyyppistä, niin sit se alkaa toteuttaa kaikkien toiveita ja silleen.
Lähinnä näissä toiveissa esiintyy semmoinen ero, että muumimamma toivoo, että muumipeikko unohtaisi ikävänsä nuuskamuikkusta kohtaan, jolloin peikko puolestaan toivoo, että jo matkaan lähteneelle nuuskamuikkuselle taikuri lähettäisi juhlan antimia. Tuttuun tapaan niiskuneitikin toivoi itselleen keulakuvan kaltaiset silmät, mutta kun tässä kohtaa muumipeikko on jo käyttänyt toiveensa, niin sitten niisku on se, joka toivoo siskonsa silmät entiselleen. Ja lopulta tuttua on taas sekin, että kun taikuri siinä pääsee neutraalimpaan keskusteluyhteyteen tiuhdin ja viuhdin kanssa, niin nää sitten toivoo taikurille kloonia siitä heidän kuningasrubiinistaan. Kaikki taputtavat ja nyt on kaikki taas hyvin. Joskin tässä teoksessa taikuri myös sanoo sen, että voi jäädä juhlavieraaksi, mutta joutuu palaamaan kotiin ennen auringon nousua. Ja sen pituinen se. Ja siis seuraavaan videon asti sanottakoon, että näkemisiin, kuulemisiin ja muumiutumisiin.